Istuta ja vaali rauhaa on maailmanlaajuisesti käynnistynyt aloite, joka juontaa juurensa siihen, että puiden istuttaminen on sekä symbolinen että käytännöllinen teko ympäristön ja rauhan hyväksi. Aloite nojaa 20-vuotiseen perinteeseen. 21. syyskuuta 2004 Eno-verkkokoulu alkoi istuttaa puita ympäristön ja rauhan hyväksi. Ympäristön ja rauhan sanoma levisi vuosien aikana yli 150 maahan. Nyt toimintaa halutaan laajentaa ja mukaan haastetaan kaikki organisaatiot ja yhteisöt. Yhdessä tekemisen ja kulttuurivaihdon avulla vahvistetaan ja edistetään maailmanlaajuista yhtenäisyyttä. Tule siis juhlistamaan kansainvälistä rauhanpäivää 21. syyskuuta istuttamalla puita tai liittymällä mukaan puun istutustapahtumaan. Tällä konkreettisella rauhaa rakentavalla toimella korostamme ympäristön kestävyyttä ja myös ihmisarvoa, oikeudenmukaisuutta, luonnon kunnioitusta ja yhteistyötä. Tehdään puiden istuttamisesta kansainvälisen rauhanpäivän viettotapa ympäri maailmaa ja edistetään samalla syvempää yhteyttä rauhan rakentamisen ja ympäristön suojelun välillä.